Hei, oikein hyvä morjesta vaan, hyvä katselija. Tässä videossa tuun ihan kylmän viileesti paljastaa mun vinkit kalapaikkojen selvittelyyn, semmoiseen salapoliisi työhön, mitä pystytte tekemään videoiden ja kuvien avustuksella, mitä, mitä nämä mukavat hassun hauskat tubettelijat ja muut siellä sisällöntuottajat julkaisee kalavesiltä, niin mä toivon, että katso tän videon loppuun asti, koska tässä aluksi mä tuun kertoon ihan rautalangasta vääntään mun vinkit siihen, että miten pystyt käytännössä paikan kun paikan äh, selvittämään videoilta hyvinkin tarkasti, jopa ihan, ihan niin kiven tarkkuudella pahimmissa tai parhaimmissa tapauksissa. Ja sitten jälkimmäisellä puoliskolla mä kerron syyni siihen, että miksi minä teen tämän videon, koska tämä saattaa aiheuttaa hämminkiä joissakin, että miksi mä teen tämmöisen videon, koska tämä on, no, tämä on semmoinen tärkeä aihe, niin kuin, niin kuin, selitän sitten myöhemmin, mutta mennään suoraan itse asiaan, ihan nopea huomautus, minä näytän YouTubesta tässä näitä videoita, käytän omaa, omaa videotani esimerkkinä, ja sit, sitten näytän niin kuin työkaluja, mitä selaimesta tuot verkosta löytyy, mitä pystyy käyttämään hienosti tässä apuna, niin siinä saattaa mainoksia vilahdella, mutta toivottavasti ei nyt niin kuin liiemmin, mutta mennään nyt kuitenkin no, ihan suoraan itse asiaan. Eli tässä nyt on tämmöinen ongintavideo, että ollaan löydetty nyt tämmöinen kiva tupetteli ja, ja, siellä on niinku hyvät kovat kalapaikat ja haluttaisiin sinne päästä kalalle. Ja, mm. uh, jos me tässä niinku rullalla, niin heti alussa pystytään just päättelemään tästä, että okei, okay, täällä on niinku sameeta vettä, tai ruskea vetinen järvi, peltoja todennäköisesti ympärillä, tuossa on kaislikkoa. Ei nyt hirveästi mitään maamerkkejä näyttäisi, mutta jotain taloa ehkä tuolla. Tuolla on joku venelaituri, pitäisi näkyä kartassa. Katsotaan karttaa kohta ja yritetään paikantaa tämä. Ja jonkunnäköistä hoidettua rantaa on tuolla, mutta ei tosiaan nyt näy mitään niinku taloja. Tästä voidaan heti sanoa näistä kuvista, mitä tässä on, että suhteellisen iso kuitenkin on tämä järvi, että, että useampi kilometri on pituutta varmasti. Ja saaria ei niinku näytä olevan. Ja Kannattaa ihan ensin niin tietysti lähteä rajaamaan sitä lääniä, että missä läänissä se sijaitsee. No tästä nyt periaatteessa voisi, jos mä en tuntisi tätä kaveria tässä näin, niin tästä voisi jo samantien sanoa, että veden väri ja sitten tämä profiili, katsotaan tänne, miten pannukakkumaista tämä on, niin se viittaa käytännössä niin Pohjanmaan seudulle taikka Uudellemaalle, että pystytään niin heti jo rajaamaan pelkästään tuon niin profiilin avulla käytännössä noihin. Ehkä Varsinais-Suomi myös voisi mennä. Toki voisi olla muuallakin, mutta hyvin todennäköisesti joku näistä. Ja jos nyt katsotaan kyseisen tubettelijan muita videoita, niin hän siellä hyvin avo sydäm sydämisesti kertoo, että hän, hän tota vaikuttaa uudella maalla. Niin voidaan tavallaan niin kuin tämmöisten vinkkien kautta, tai vaikka Facebookista katsoo kyseisen kaverin niin että okei, hän on nyt vaikka vaikka Järvenpäässä vaikuttanut, käynyt kouluja ja näin, niin siellä Järvenpää Tuusula-akselilla, niin voidaan niin päätellä, että okei, se on uudella maalla hyvin todennäköisesti tässä videossa ja hyvin todennäköisesti näissä kaupungeissa tai niiden lähellä, niin sitten pystytään niin kuin rajaamaan jo heti se alue, että missä ollaan. Ja sitten jos niin scrollaillaan sitä videoa, niin tässä on taas, tässä meillä on seuraava todella, hyvä, todella hyvät vihjeet tässä näkyvillä. Tuolla näkyy jonkunnäköinen ruskea mökki. Siellä on keltainen vene. Jonkunnäköinen poukama näkyy tossa. Ja jos katsotaan tänne, niin tuolla on jonkunnäköistä hoidettua pihanmaat, nurmea, jotain. Pikkasen nousee toi profiili tossa. Se pitäisi näkyä kartassa, kun katsotaan niin kuin korkeuseroja. Siellä on kaislikkoja. Täällä on jotain mielenkiintoista. Mun silmän näyttäisi Suomen Tivolin maailman pyörältä. Kyllä se on ihan selvästi maaman pyörä tuolla Linnanmäellä, tämä ei ole. Eli se on Suomen Tivolin varmastikin toi maaman pyörä. Tuolla näkyy jotain rakennusta, ei mitään sinänsä niinku superhelppoa maamerkkiä, mutta aiemmin nähtiin vähän toiseen suuntaan järveä ja nyt nähdään tänne toiseen suuntaan. Ja voidaan tästä päätellä, että jos nyt oletetaan, katsotaan, että on tämän huhtikuun loppupuoliskolla julkaistu, tämä video näkyy tuosta julkaisupäivämäärä, Niitä on todennäköisesti kuvattu siinä huhtikuussa, niin jos katsellaan, niin kuin, että aurinkoa ei näy täällä ja niin kuin nähdään, niin tässä on aika tähän kasvoihin, tähän tulee hyvä valo, eli näyttäisi aika aikaa siltä, että aurinko paistaa tuolta, niin kuin, no niin kuin tuolta tavallaan kameran takaa vasemmalta tuolta korkealta. Ja Tämä on myöskin, jos halutaan paikantaa tiettyjä kalapaikkoja ihan tarkalleen, niin tämä auttaa siinä tosi paljon, koska sä pystyt kuvasta päättelemään sen auringon sijainnin, ja kun sä tiedät sen vuoden ajan, milloin se on kuvattu, otettu se kuvamateriaali, oli se video tai stilli, niin sä pystyt sillä hyvin, hyvin tarkasti löytämään. Sitten tässä näkyy hyvää laajakuvaa taas, ja aurinkoa ei näy, mutta niin kuin tuolla näkyy kirkkaampaa taivasta, niin täällä jossain ylhäällä se paistelee. Käytännössä tossa, nyt on kaikki mitä me tästä videosta saadaan irti, niin lähdetään seuraavaksi. Ihan ensimmäinen mitä mä tykkään käyttää, siis se, on, se on karttapaikka. Tämä on maanmittauslaitoksen karttasovellus. Ihan, ihan vapaasti tätä saa käyttää. Tämä on, tää on loistava. Tässä on ilmakuva ja täältä löytyy täältä vasemmalta erilaisia keinoja. Voi mitata etäisyyksiä ja pinta-aloja tosiaan löytyy ilmakuvaa, jos mennään lähemmäs, niin alkaa näkyy vähän enemmän sieltä. Google Mapsilla on, mä käytän niitä rinnakkain yleensä Google Mapsiin, niin satelliittikuvaa tai sitten ilmakuvaa. Tässä mä tykkään tästä karttaominaisuudesta, koska täällä on myös syvyyskarttoja hyvin monista järvistä. Mutta mut jos nyt lähdetään niinku liikkeelle siitä, että tämä on todennäköisesti uudella maalla, niin jos me nyt rullaillaan tähän niinku järvenpäät uusulla tähän Akselille, niin, niin mehän niin nähdään saman tien, että se kovin monta järveä O. Ja tuosta pystyttiin jo päättelemään hyvistä järven ähm, muotoa. Se oli hyvin semmoinen pitkämallinen. Vastarannalle ei ollut hirveä pitkä matka, että selvästi oli pituutta enemmän sit sinne niin kuin toiseen mm. suuntaan. Ja periaatteessa niin kuin voidaan katsoa, että voisiko se olla Valkijärvi, jääkö vähän liian pieneksi kenties periaatteessa ajatellaan, että aurinko paistelee sieltä etelän suunnasta jotenkin keväällä keskipäivä, niin aurinko tulisi jostain täältä, täältä, päin, niin löytyykö täältä semmoista rantaa äkkiseltään, missä mä olisin voinut äsken olla tuossa kalassa, eipä näytä hirveästi olevan, koska täällä on rakennuksia joka paikassa, joten se ei toi Valkijärvi ainakaan ole, voiko se olla Rusutjärvi, siinä ei oikeastaan, oikeastaan tota, voisiko se olla tuolla, ei oikeastaan, koska siinä oli vasemmallekin, aukesjärveä paljon, ei, ole, ei voi olla tuolla uimarannallakaan, se oli semmoinen erinäköinen paikka, no sitten meille jää tässä tämä Tuusulan järvi, siinä ainakin täsmäistää pituus hyvin, ja sitten jos tässä niinku zoomaillaan lähemmäs, nähdään ilmakuvasta, että veden väri täsmää erittäin hyvin sinne, jos katsotte täällä näin. Joo, ruskeita on. Löytyisikö täältä semmoista paikkaa, missä jos kaveri voin olla ongella tuossa videolla? No täältähän semmoista alkaa löytyä aika paljonkin, että siellä on hyvää rantaa. No se ei ollut ihan noin pohjoisessa. ja ajatellaan tosiaan, että se aurinko paistelee sieltä etelästä päin, me voidaan se tsekata vielä tämmöisestä sovelluksesta kuin suncalc.org sun calculator. Näitä on varmaan monenlaisia, mutta tämä on myös oma sovelluksensa. Mä käytän tätä tosi paljon, koska mä tykkään luonto kuvata tuolla, ylipäätänsäkin kuvata tuolla, tuolla miljoissa luonnossa, niin tällä pystyy niin loistavasti, katsotaan tuosta vielä, Et okei, no meillä on nyt itse asiassa, nyt ette näe sitä, mutta 16.4. on tänään, niin tai 17.4. About samoihin aikoihin niin kuin ollaan nyt kattelemassa, kun milloin tuo video oli kuvattu. Eli tässä on tavallaan sitten näkyy se, milloin aurinko nousee, niin se nousee tästä akselilta ja se laskee tänne. Ja keskipäivä sitten olisi jossain siellä puolivälissä, niin se paistelee about täältä. Niin se täsmäisi tosi paljon, että oltaisiin tällä rannalla täällä Ja pituutta löytyy just sen verran kuin tuossa videolla. Eli okei, okay, se niinku mätsää hyvin. Tätä kannattaa käyttää apuna, jos haluaa niinku ihan oikein niinku pinpointata paikkoja. Ja no, minähän nyt tiedän, missä minä itse olin silloin kal kalalla, niin tuolla on mökki. Se, se on venäjänä aja ja sen tommoista noin. Ja sitten siinä oli itse autotie. Mä en muista näkö, tässä videossakin, jossa ainakin se kuuluu taustalla, mutta siinä menee autotiehen lähellä, niin siitäkin voidaan niin kun olla, todeta, että okei okay, voisiko se olla tämä tie. Ja sitten jos aletaan niin katsoa tätä, että missä täällä voisi äijä olla, että voisiko se olla täällä. No ei se voi olla, koska täällä on niin taloja, vaan. taloja vaan. Täällä se ei voi olla, ei, ei täsmää tuo maasto, se voidaan katsoa ilmakuvastakin. Ja täällä on sitten liian syvää ja jälleen kerran vaan taloja niin se on pakko olla niin pohjoisemmas tästä, mutta täälläkin sitten kun mennään, niin alkaa tulla niin kuin yksityis yksityismaita tässä näin, että ei se niin voi täälläkään olla. Niin siihen jää niin kuin lopulta hyvinkin pieni pätkät, missä se voi olla. Sitten katsotaan, että hei, tässä on jotain laituria. Jos katsotaan niin ilmakuvaa vielä, hei, siellähän on venelaituria, mitä me nähtiinkään täällä näin, niin täällähän me nähtiin venelaituria täällä videolla, just tässä suunnassa. Okei, okay, niin me voidaan niin kuin rajata, että se on tästä venelaiturista siis pohjoiseen päin niin sanotusti. Niin voidaan ruveta katsoa tästä, hei, tuossa on muuten kaislikkoa, voisiko se olla tän edustalla, tai jotain tuommoista kasvustoa, se on merkattu tuohonkin. Voisiko se olla tässä? Voisiko se olla, kato, tossa on mökki, kato näin, Tälle näin. Ruskea katto, näkyy tommonen harja tuossa noin. Oisko ruskea katto? Pikkasen näkyy tuolla harja on. Kato, suunta on näin. Suunta on näin. Suunta täsmää, kaikki täsmää. Vene ei näy. Siellä on tota, tuolla on kellertävä vene, mutta tässä kuvassa on jo vihreätä tuossa noin, niin me ei nähdä, mutta mä voisin vaikka lyödä pääni pantiksi, että se vene on tossa, joten me voidaan sanoa sitten, että meikäläinen, niin jos me oikein zoomataan, niin voidaan minut vielä oikein nähdä tuolla onkimassa todennäköisesti, niin, niin, olen ollut tässä näin. Ja näin nopeasti ja näin helposti me nähtiin, siellä oli se vastaranta, niin tämä täsmää, että siellä on, nousee profiili, näette täällä kallio ja se, se pyörä tota onnenpyörä siellä, niin se oli Suomen Tivoli, mikä oli täällä täällä näin kyseisenä keväänä, niin näin nopeasti pystytään päättelemään näitä paikkoja, mutta se edellyttää sen, että me tiedetään se lääni vähintään, koska koko Suomessa meillähän on tuhansia ja tuhansia järviä, niin se on aika vaikeaa tavallaan, jos ei ole paikan päällä käyty, niin löytää se sillä, jos ei ole mitään hajua edes läänistä, mutta jos pystytään paikantamaan lääni ja sitten pystytään viemään maakunta ja menee tälleen niinku lähemmäs ja, ja parhaimmassa tapauksessa kaupunki, niin vaikkei kyseisessä paikassa olisi ikinä itse käynytkään, niin videon ja kuvien perusteella sen pystyy hyvin usein selvittämään. Olen itse käyttänyt näitä työkaluja ja selvittänyt videoilta ja kuvista internetistä monia kalapaikkoja, mielenkiintoisia kalapaikkoja. Google Maps on loistava työkalu myöskin että Google Mapsista voidaan katella täältä esimerkiksi, jos mennään tänne samaan tuota seutuun ja laitetaan tuolta toi satelliittikuva, niin täältä taitaa olla vähän tarkempi vielä tämä näin. Siellä näkyy venelaituri. Ja tämä on muuten hauska, tuota, piti näyttää myös sitten tästä toisesta videolta, kun täältä me pystytään tuota toisesta videosta sitten että mulla on joku venelaiturikin tuolla, kun mä lähden tuolta tota, ja mä näin, siellä näkyy mun venekin ja taitaa lopussa näkyy vielä paremmin sitten tuolla tota, vilahtaa vilahtaa ja se tulee taas, mutta tässä niinku nähdään, että okei se on nyt tämmönen ranta ja siinä on näin monta laituria, niin tälleen näet, että sä pystyt sitten päättelemään, että okei voisiko se kenties olla, että toi pitkä laituri tuolla ja nämä laiturit tässä, niin voisiko toi pitkä laiturilla toi ja nämä laiturit nää. Sitten jos tässä zoomataan, tämä on hauska juttu, kun tämä vanha, tää on vanha kuva, niin siinä itse asiassa on mun vene tossa noin. Että siitä onkin toi keskipenkkätetty pois, niin sen tunnistaa helposti, kun se on toi terhi. Siinä on mun vini. Voi olla, että itse on vaikka tossa just kalastuskamoja Tuomassa, tuomassa veneeseen, että ei, ei, tää en, en nyt näe äkkiseltä, että milloin tämä kuva on otettu, mistä sen näkee käy, mutta, mutta tota, siis tälleen näin kuitenkin, että ihan niin kuin vaikka ei olisi paikoissa edes käynyt, niin pystyy hyvin paljon, hyvin hyvin paljon päättelemään täältä maamerkit ja kaikki tämmöiset rakennukset siellä taustalla, kaikki tämmöiset jutut. Ja sitten yksi semmonen pro-tipsi, niin mastot. Moni ei tajua. Ja junaraiteet. Junaraiteet, tiet, kaikki tämmöiset. Mutta mastot on loistava, et kun ne näkyy kauas, Ja jos siellä videolla näkyy jossain mastoja, niin se on niinku semmonen naula-arkkuun. Eli jos siellä näkyy semmonen radiomasto, niin sanotusti. Se on ihan totaalinen naulaarkkuun sille, että se paikka kyllä löytyy sanokaa mun sanoneen. Tämmönen sivusto on kuin masto, mastokartat, mastokartta, tämmönen mastot-sivusto. Ja jos me täällä niin kuin scrollaillaan, niin me pystytään niin kuin näkemään kaikki tämmöiset mastot, mitä on. Ja tää on ollut mulla niin kuin hyvä apu, apu monessa, että täältä pystyy näkemään, että okei, tuossa on masto ja tuossa on masto ja mätsää hyvin video. ja sitten katsoo, että okei, suhteessa tohon taloon tai tohon poukaman muotoon, niin täsmää täysin ja sitten sit, sit kaskummaa meillä on siinä paikka tiedossa. Eli tässä nyt pääpiirteittäin nämä vinkit. Niin kuin mä sanoin, hyvin yksinkertaista. Mä tiedän, että tämä ei ole todellakaan mikään minun keksimä juttu, mutta mä haluan vaan tämän rautalangasta tavallaan vääntää teille selventää, että tämä on täysin tehtävissä. Ja tämä on tavallaan se salaisuus, että minkä takia paikat paljastuu helposti. Moni ajattelee niin, kun ne julkaisee niitä kuvia ja videoita sieltä kalavesiltä, että, että paikalliset tunnistaa, mutta ei kukaan muu tunnista. Että ei sillä ole mitään väliä, että paikalliset tietää ne paikat muutenkin. Mutta kun se ei ole ihan niin, Meillä on täällä paljon kalastajia täällä Suomessa ja, ja, ja myöskin kalastusturisteja. Ja minkä takia, kun toi paikkatieto juttu, niin se on, se on vähän kinkkinen juttu. Niin kuin mä alussa sanoin, niin se edellyttää, se paikkojen jakaminen edellyttää semmoista vastuullisuutta. Semmoista tiettyä vastuunkantoa, koska erityisesti pienimuotoiset paikat, kaikki semmoiset lammet ja pienet järvet. Tuommoiset isommat järvet ei nyt välttämättä ole niin, niin justiinsa, ellei kyllä se ole jostain hyvin pienimuotoisesta paikasta, mutta siis semmoisesta spotista, hotspotista, ää, tai jostakin Kutulahdesta vaikka. Mutta, mutta siis semmoiset vähänkin pienemmät vesistöt, että mä nyt en itse pelkää tuon järven puolesta, mutta <laughs> koira jotain ääntelehti siellä niin ne on semmosia, että vaikka sä itse oisit sillä vastuullinen kalastaja, niin kaikki muut ei ole semmosia. Mikään, mikään ei estä sitä, että jos sä jaat jonkun semmosen sun suosikkipaikan, että sinne tulee vaikka joku verkottamaan sieltä kaikki isot kalat pois. Ja semmoisessa pienemmässä vesistössä saattaa vaikka hauella kestää parikymmentä vuotta, että siitä tulee semmonen oikeasti iso. Niin Näetkö sä enää edes välttämättä sitten semmoisen accidentin semmoisen jälkeen kun sä oot, sä, oot, sä oot mokannut ja levittänyt sen paik paikkatiedon tonne eteenpäin, niin tutko sä enää saamaan sieltä semmoisia saaliita mitä sä oot saanut ja, ja tälle kannattiko se sitten lopulta kuitenkaan. Täällä on niin paljon paikkoja pilattu ja mun mielestä äh, koska moni menee jonnekin kalastuskomiin jakamaan siellä sitä yksityiskohtaista paikkatietoa tavallaan ymmärtämättä sitä, että se jää sinne hakukoneen löydettäväksi ikuisiksi ajoiksi, niin mun mielestä se on vähän surullista, että mainitaan ihan sillä lailla niin järven nimellä, niin kun ajatellaan monesti, että se jää vaan siihen kyseisen keskusteluun niiden luottavaksi, jotka seuraa sitä keskustelua, mutta ei ymmärretä sitä, että se löytyy sieltä kymmenen vuoden päästä vieläkin ja sitä tietoa voi käyttää sillä tavalla fiksusti oikein, jos on vastuullinen kalastaja ja tietää niin kuin periaatteet, että miten sitä, miten sitä paljon sitä ruokakalaa voi ottaa missäkin ajassa ja minkä tyyppistä kalaa ja tämmöiset jutut. Jos ne on hallussa, niin se on, se on ihan jees ja on hyvä tietää näitä työkaluja. <coughs> Mun koira kyllä el, el, kun kaikki valitettavasti ei näitä asioita vaan tiedä. Se on se surullinen kääntöpuoli tässä ja mä halusin tehdä tämän videon sen takia, että ää, mä, mä, oon niinku kokenut, että nämä on vähän semmoisia vaiettuja juttuja, että tästä ei hirveästi puhuta. Mulla on muitakin semmoisia vinkkejä, niin kun, ja olisi ihan hauska tehdä semmoisiakin videoita, että pa, niin sanotusti expo osata muiden paikkoja. Se olisi ihan hemmetin hauskaa, mutta en mä varmaan halua tehdä sitä. Mutta mut siis sillä, että kun mä oon itsekin ollut typerä ja kuvannut videoita sillä tavalla, että mä oon näyttänyt maamerkkejä. Mä yritän nykyään vältellä sitä, mutta se on mahdotonta, koska vähintäänkin ihmiset, jotka on käynyt kyseisellä paikalla, sen aina tunnistaa jostakin kivestä tai kaislikosta. Mutta varovaisuutta, hyvät ihmiset, oikeasti varovaisuutta ja vastuullisuutta. Ja mä toivon, että kaikki, jotka kuvia julkaisee kalavesiltä ja tekee videoita, niin ottais nämä seikat huomioon, katsois tämän videon ja sisäistäis sen, että näin helppoa niitä paikkoja on selvittää, vaikkei kyseisessä vesistössä olisi niin kun henkilö, joka sitä salapoliisityötä tekee, niin käynytkään, niin sen kaiken pystyy tekemään etänä täältä näin läppärin äärestä, tai vaikkapa kännykällä. Se ei ole vaikeaa joku yksikin pieni juttu ja sitten sen tiedon murujen kasaaminen niin ymp, niin ymp, joka paikasta niin eri somealustoista ja profiileista ja, ja kuvista ja näin, niin se, on, se on lopulta hyvin helppoa. Sitä ei välttämättä tule ajatelleeksi, kun se, sitä sisältöä tuottaa ja julkaisee niitä kuvia, mutta valitettavasti se vaan, se vaan jää sinne se jälki. Ja sitten käy näin, että porukka pystyy niitä sieltä, sieltä löytämään. Ja niin kuin mä sanoinkin, niin, niin eihän se ole pelkästään paha juttu. Sehän on myös hyvä juttu, että niitä, niitä paikkoja pystyy selvittämään. Että eihän tämä ole mitään rikollista. Että totta kai näin saa tehdä. Se on tavallaan omaa typeryyttä sitten, jos salaisia paikkoja jakelee. Mutta sen takia mä tämän videon halusinkin tehdä, että tavallaan silleen muistuttaa ihmisiä, että se on mahdollista että näin pystyy tekemään. Ja moni tätä, näitä metodeja käyttää. En minä ole näitä keksinyt, en minä ole ainoa, joka näin tekee, mutta, mutta tota, joo. Tämmönen vähän erilainen video. Jos tykkäsit, niin ei muuta kuin vaan pistä kavereille, kavereille kanssa jakoa ja ei muuta kuin kalapaikkoja bongailemaan. Ja vastuullisuutta, muistakaa. Olkaa, jos, jos löydätte jonkun, hyvän paikan jonkun toisen videota, jo, näin, niin olkaa nyt oikeasti asiallisia siellä, älkää menkö roskaamaan ja kyllä te osaatte, mä luotan teihin. Se on moro.